Kiitos, kun olette muistaneet rukouksiin. Ihan vain lyhyt sana tuolta takantapäin. Sitten mä haluan lukea Jumalan sanaa, koska tämä sana on ollut pitkän aikaa mielessä. Mä oon yhden kerran jo julistanut tai puhunut siitä. Ja silloin 1972 helmikuun toinen päivällä illalla kello noin 10 aikaa saan antaa elämän Jeesukselle. Ja kuukauden sisällä uskoon tulin, kastettiin ja liityin seurakuntaan ja en ymmärtänyt mitään. Aloin heti välittömästi pyhäkoulua siellä pitämään, vaikka en osannut niistä mitään, niistä sen enempää. Seurauksena mukana olemisessa ja Raamattu tuli rakkaaksi. No sen mä voin teille sanoa, että kun mä luin sitä punaisella sinisillä, me kaikilla luettiin ja sitten viivasin, kunnes se sitten meni ihan pilalle ja aina kun illalla kävin nukkumaan, panin tyynyn alle ja rukoilin, että Herra, anna tuo sanoma tulla siellä elävänä mun sydämeeni. Olin mukana seurakunnassa välittömästi, vaikkei pyydettykään, kun halusin olla ja joitain kaaleita sitten lähti pyytämään, että tule mukaan ja ala tekemään tuota, niin rehellisesti sanon, että nostin kädet pystyyn, että ei, kaaleiden työhön mä en millään lähe, mä en osaa, en mä ymmärrä, eikä minusta ole siihen työhön eikä tähän mihinkään muuhunkaan, kunnes sitten on tapahtunut noita asioita, mitä on tapahtunut. Samalla tavalla kuin tuo Valko-Venäjän työ, Tšernobylityö, Ukrainan työ, niin mä syyllisen osaan teille osoittaa, se on tämä Jumalan sana. Minä yksin olen nollana siinä mukana, ja tämä ei ole mitään fariseuksen sanoma, että tässä häipistö jotain ollaan, vaan ihan kahden kantapään kautta kokee sen, että itsessään on nolla. Mutta sitten on hyvä olla, kun siihen nollan eteen tulee Jeesus. Näette varmaan, mikä siitä muodostuu. Silloin sydän iloitsee siitä, että hänen armossaan on kylliksi. Ei osaa sitä selittää, ei osaa siitä piirtää mitään, mutta kaaleet sanoi Stevelesky Tinalo ja valtaväestö sanoi, että Jumalan hullu. Ei täällä ole niin kuin mitään parempaa. Anteeksi, minä en ymmärrä vieläkään mitään parempaa, vaikka jonkun päivän olen uskossa nyt ollut. Muistetaan rukouksin toinen toisiamme. Kannetaan työtä yhdessä ja muistetaan tämä asia, mä sanon sen lyhkäisesti, todellisuudessa ei ole olemassa mitään romanityötä. Todellisuudessa ei ole olemassa mitään juutalaistyötä. Todellisuudessa ei ole olemassa mitään lähetystyötä. Todellisesti ei ole olemassa mitään muita näitä työmuotoja, mitä me on rakennettu. Ja Jumala siunaa niitä ja käyttää valtavasti. On vain yksi työmuoto, että hän saisi valloittaa meidän sydämemme. Ja kun hän valloittaa meidän sydämemme, niin tämä ihana Jumalan sana on täynnä tuon valloituksen seurauksia. Me sitten viksuina olemme keksineet eri herätysliikkeitä, työmuotoja ja sitä, tätä ja tuota. Ja väsytämme itsemme ja toinen toisemmekin sillä ja välillä vähän suututammekin, kun silmät, korvat on kaikkea täynnä. Kun yksi ainoa olisi tärkeä. Sinun armossasi on minulle kyllin. Me aamulla lähdettiin Kirsin kanssa tuolta kauniin Keuruun alueelta ja edelleen sanon tämä, että en tiennyt mitä täällä oikein tapahtuu. Tämä asia, mikä mulla on sydämellä itselleni ja meille kaikille. On oikeastaan muutamassa sanassa, sitten luetaan muutamia Jumalan sanan kohtia, jaksattehan kuunnella. Totta kai te nyökkäätte päätänne sitten, kiitoksia. Mutta tämä on tällainen asia, ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Tällä Nehemian kirjassa sen 8. luvussa, tai en mä lue sitä, mä otan noita muita kohtia sitten. Sillä jakeessa 10 kerrotaan, että ottakaa nytten kaikenlaisia hyviä ruokia. Nauttikaa oikein nyt elämästänne. Ja iloitkaa ja riemuitkaa, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Ja se on Nehemian kirjan yhteydessä, jossa Jerusalemia alas särjettyä ja murrettua
kaupunki oli poltettu kerta kaikkiaan. Mutta siellä sitten Nehemia näy saaneena lähti tekemään sellaista, mihin Jumalan silmätkin katsoivat rakkaasti ja laupiasti. Ja sitten tämän juhlan yhteydessä tulee tämä sana, että ilo Herrassa on meidän väkevyytenne. Salmi 37 ja siellä jakeissa 4 on tällainen sana. Olkoon ilosi Herrassa, niin hän antaa sinulle, mitä sydämesi pyytää. Anna tiesi Herran haltuun ja luota häneen, niin hän sen tekee. Olkoon ilosi Herrassa. Minä en käy pitemmästi näihin jakeisiin, koska mulla on vielä väkevämpää tai voimakkaampaa tuohon sanottavaa. Salmi 73. Siellä jakeessa 28 Herran palvelija sanoo tällä tavalla, että aloittaa sanalla mutta. Mutta minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Minä panen turvani Herraan Jumalaan kertoakseni kaikista sinun töistäsi. Ja minä onnittelen sinua, jos olet lähellä Jumalaa. Jos olet lähellä Jeesusta. Kyllähän oikeastaan aika lähellä on meissä, koska hän uskon kautta asuu meidän sydämissämme. Voiko enää lähempänä olla? Mutta tässä on sellainen jumalallinen salaisuus ja viisaus, ajatelkaa kukin tykönänne. Ehkä se kohta tulee vähän esille täältä. Luukkaan evankeliumissa 15. luku on tällainen tuttu luku, mitä me evankeliumin kokouksissa hyvin usein pidämme. Kuka löytyy Luukas 15 keskeisenä? Kuka sieltä löytyy? Sano. Luukkaan evankeliumin 15 luku. Mikä kertomus sieltä löytyy? Tuhlaajapoika, aivan oikein. Niin nyt tästä kertomuksesta tällainen asia. 28 ja 30. Kaksi on kirjoitettu tällä tavalla, kuuntelepa tarkkaan. 25 ja 32. Vanhempi poika oli pellolla, kun hän oli palaamassa, lähestyi taloa, hän kuuli laulun, soiton, karkelon. Hän kutsui luokseen yhden palvelijoista, tiedusteli mitä oli tekeillä. Palvelija vastasi, sun veljesi on palannut, isäsi antoi teurastaa syöttövasikan, kun hän sai terveenä hänet takaisin. Silloin vanhempi veli suuttui, eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos, suossutteli häntä. Poika vastasi isälleen, kuinka monta vuotta minä olenkaan palvellut sinua, enkä kertaankaan ole jättänyt käskyäsi noudattamatta. Kuitenkaan et ole antanut minulle edes vuotta, että olisi voinut pitää juhlia ystävieni kanssa. Mutta kun tuo sinun poikasi tuli, olkohan poika tai tyttö, mies tai nainen, joka on tuhlantunut omaisuutesi porttojen kanssa, hänelle sinä annoit kaiken teurastaa syöttövasikan. Isä vastasi, poikani, sinä olet aina minun kanssani. Kaikki, mikä on minun, on sinun. Pitihän nyt iloita ja riemuita, koska tämä sinun veljesi, joka oli kuollut, heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta on löytynyt. Valtava ilo, kun tuhlaaja palaa takaisin. Syötetään, juotetaan, karkeloidaan. Hän, joka oli kuollut, on jälleen tullut eloon, on tullut takaisin. Mutta sitten tämä vanhempi veli, kun hän tulee lähelle ja kuulee tuon laulun ja soiton, niin hän menee likelle ja kysyy, mitä siellä on oikein tapahtumassa. Hänelle kerrotaan tämä, minkä äsken kuulitte. Jakeessa 28 kerrotaan, vanhempi veli suuttui. Voiko uskovainen suuttua? Mitä? Ei voi. Kyllä uskovainen voi suuttua. Ajatelkaa, tässä oli henkilö, joka oli siellä isänsä kotona vilpittömästi näkemässä vaivaa. Aikaisin aamulla,
koko pitkän päivän, iltaan myöhään, päivät, viikot, kuukaudet, vuodet, toinen toisensa perään. Niin, että hän totisesti oli uskollinen ja tiesi, mitä täytyy tehdä ja oli isälleen mieliksi. Hän teki asioita ihan oikein. Häntä ei voi siitä moittia. Mutta sitten kun tulee tämä tilanne, jossa hän suuttuu ja sanoo isälleen, että mä oon monta vuotta sinua palvellut. Ja kuitenkaan et ole antanut mulle edes vuotta, että olisin voinut pitää juhlia ystävini kanssa. Nyt on tämä vakava asia. Tuon työn ja vaivan ja tekemisen keskellä, josta me emme saa sormella osoittaa, että se oli väärin. Niin ajatelkaa se, että se asia sai hänet kokonansa valtaan, niin sai aikaan sen, että hän alkoi väsymään. Hänen katsonta kanssa se meni kapeammaksi ja kapeammaksi ja kapeammaksi, aamulla töitä, päivällä töitä, illalla töitä, sitten väsyneenä nukkumaan, samat naamat, samat hommat ja aina sama väsymys. Onko tuttua? Ja nyt siinä seurauksena oli se, että hän unohti rakastavan isän. Hän unohti sen kodin tunnon, mikä yleensä kodeissa on. Ja hän alkoi tajuamaan väärin sitä kodin, että isä vaatii, työ vaatii, minun täytyy tehdä tätä. Ja nyt hän sanoo tässä, että kuinka monta vuotta olen tehnyt ja en ole mitään saanut. Tämä on vakava asia, suuri asia. Alkaako isä moittimaan häntä? Ei. Vaan katsoo sillä lailla ymmärtäväisesti. Lapseni, poikani, sinähän olet ollut koko ajan minun kanssani. Tämä on meidän yhteinen koti. Kaikki mitä tässä on, on sinun ja on minun. Ja milloin vain sinä olisit voinut, minä käytän nyt omaa raamattua, sanoin, että stop työlle, palvelijat levätkää, järjestetään juhlat, niin kaikki olisi totelleet ja kuunnelleet ja juhlat olisi järjestetty ja meillä kaikilla olisi. Onko maailman laulu, kun se on niin mukavaa? Meillä kaikilla olisi ollut hauskaa. Me kaikki olisimme voineet iloita. Tämä on koko ajan ollut sinun. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Nyt tämä vanhin veli oli kadottanut sen. Se oli hävinnyt jonnekin. Ja se saa aikaan sen, että kova kasvona tekee työtä ja uurastaa ja menee eteenpäin. Ja tiedättekö mitä? Sellaisen likellä on vaikea olla. Koska siellä on vaatimuksen savva, arvostelun joku mittaristo täydellä voimallaan, ja se saa aikaan monenlaisia asioita. Ja mä en käy tästä sen pitemmälle, mutta ellei Jumalan armo, että ilo Herrassa pääsee olemaan meidän väkevyytemme, saa hoitaa meidän sisäistä maailmaamme, niin silloin ei niin, että me lankeasimme syntiin, vaan sitten siinä on se välimuoto. Me alamme tekemään ja touhuamaan niin paljon, että me kadotamme sen kaikkein tärkeimmän, jonka Jumala haluaisi jokaiselle omalle olla. Sillä ilo Herrassa on väkevyys. Siinä on se voittovoima. Kun tuhlaaja palasi takaisin, hänellä oli vain anteeksi pyyntöjä. Kaikki on menetetty, ei ole enää mitään, vaikka palvelijaksesi. Mutta isä on ihan niitä kuuroja, sokka ei kuuntele, vaan alkaa sitten ilonpito siinä. Mennään nyt vanhaan liittoon. Eka Mooseksen kirja, se 4. luku. Täältä löytyy Kain ja Aabel. 2-5 jäi. Vielä hän synnytti Kainille veljen Aabelin. Aabelista tuli lammaspaimen Kainista maanviljelijä.
Jonkin ajan kuluttua toi maan hedelmistä Kain uhrilaajan herralle. Myös Aabel toi uhrin. Hänen uhrinsa oli lauman esikoisista, niiden rasvoista. Hän katsoi hyväkseen Aabelin ja hänen uhrilahjansa puoleen. Mutta Kainin ja hänen uhrilahjansa puoleen hän ei katsonut. Silloin Kain vihastui kovin. Hänen kasvonsa synkistyivät. Herra sanoi Kainille, miksi olet vihastunut? Miksi kasvosi ovat synkistyneet? Eikö ole niin, että jos teet oikein, voit kohottaa katseesi, mutta jos et, niin synti väijyy ovella, se haluaa sinut valtaansa, mutta hallitse sinä sitä. Jälleen kaksi veljestä tässä, kaksi ihmistä. Ja ei voi sanoa, että lampurin homma tai maanviljelijän homma olisi huono homma. Ei sitä saa tehdä tai autokauppiaan homma tai hevoshomma tai lampurin homma tai maanviljelijän homma tai laborantin homma tai joku muu homma olisi huono homma, ei saa tehdä sitä. Aabelista tuli lammaspaimen, Kainista maanviljelijä. Ja nyt kun he tekevät koko voimallaan sitä, niin he arvostavat ja rakastavat sitä työtään. Haluaisin tähän vaiheeseen sanoa, että kyllä kumpikin tiesi, miten isät palvelivat Jumalaa. Kumpikin tiesivät. Niin nyt kun tulee sitten tämän uhraamisen aika, Kain tuo maan hedelmistä uhrilahjan Herralle, mutta Jumala ei ottanut sitä vastaan. Eikö se niin ollut? Jumala ei hyväksynyt sitä. Oletko tullut joskus Herran alttareille tai oletko Herran polulla ollut tuntemassa sitä, että Jumala ei kuule minua, Jumala eiköikin hyväksy minua? Tai otetaan askel vielä eteenpäin. Veljet ja sisaret, uskovaisetkaan eivät hyväksy minua, eikä minulla oikein ole yhteyttä toisten kanssa. Ja se tuo sellaista masennusta, minä olen yksin. Tuleeko tästä yhtään mitään? En minä jaksa. Ja samalla kun se tuo sen kaltaista, niin silloin se, käytetään nyt näitä meidän termejämme, on helposti sellainen lihallinen mieli. Mikä tuo luulee olevansa? Onko tuo parempi kuin minä? Ja niin edelleen. Ettehän te niin ajattele. Mutta silloin se on oikein lähellä siinä ja on yksi, joka niin kuin näin käsiään tekee ja vähän taputtaa, että suuntaus on nyt oikea. Tässä nyt vähän eteenpäin. Sitten on tämä toinen. Aabel tuo uhrilahjan hänen uhrissaan lauman esikoisista ja niiden rasvoista ja Herra katsoi niihin. Niin nyt tästä henkilöstä voidaan katsoa se, että hän niin kuin sydämestään, ja mä en liioittele sillä rakasteen isänsä, vanhempiensa Jumalaa, Israelin Jumalaa, tekee sen, minkä hän ymmärtää oikeaksi. En mä usko, että hän osaisi oikein hienosti selitellä noista asioista, mutta ilo Herrassa oli hänen väkevyytensä. Hänen onnensa oli olla lähellä Jumalaa. Ei hän hihloinut ja huutanut siitä, mutta hän näki vaivaa, hän teki työtä, hän ahersi päivässä noin sen, meni sanoa 24 tuntia, mutta kun siinä on yö, milloin nukutaan, mutta ainakin sen päivän ahersi ja yö nukkui. Ja hän teki sen sydämestään rakastaen Jumalaa. Ja nyt kun hän tuo uhrilahjan Herralle siinä, niin ihan voi ajatella näin, että hän sydämestään rukoile ja pyytä, että Herra, katso tämän uhrilahjan puoleen. Ole Jumalani minulle armollinen. Ehkä Kainin kohdalla oli, että nyt minun paras vasikka ja paras lehmä ja mikä se nyt tuokaa siellä, niin tässä, anteeksi, ei lehmät ja vasikat, vaan hedelmät, niinhän se oli. Niin tässä on nyt Jumala sinulle, nämä on meidän aikaansaannoksiamme. Erilainen semmoinen mielentila. Minä osaan, minä tiedän, minä ymmärrän, minä olen parempi. Onko tuttua? Ootko sinä joskus parempi? Sanon vaan rehellisesti, että oon. Ihan oikein. Niin tämä on hyvin lähellä. Ja siinä on sellainen sielun vihollisen semmoinen, onko se sitten semmoinen polku tai semmoinen silta, jolla se yrittää vallata kaaleet ja vaaleet henkilöön katsomatta. Ja nyt tässä tilanteessa,
kun sitten Aabeli tulee ja hänen elämässään Herra on hänen väkevyytensä, hänellä on onnilla lähellä Jumalaa, niin sen työn ja vaivan keskellä, niin hän tuo sen lahjan siinä Jumalalle. Ja Herra katsoo siinä sen uhrilahjan puoleen ja silloin Aabelin sydän iloitsee ja riemuitsee. Ja vielä voimakkaammin kuin tässä ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, niin se alkaa niin kuin pulppuilemaan hänen sisäisessä maailmassa ja hän kokee, että voi miten valtava asia. Oletko sinä uskovaisena milloin viimeksi kokenut sitä, voi miten valtava asia? Mä saan olla Jeesuksen oma. Minun synnit on anteeksi annettu. Minä olen matkalla taivaaseen. Ja sen keskellä näet sen ja koet oman raadollisuutesi, vai ootko sinä koskaan raadollinen, mutta koet oman raadollisuutesi ja tällaista sinä rakastat. Tällaista sinä haluat armahtaa ja Jumala on ihan niin kuin kuuro ja sokea, ei kuuntele sitä, vaan koko voimalla rakastaa ja lähestyy sinua. Kain vihastuu. Voi miten nopeasti me vihastumme. Minä en lähde ottamaan esimerkkiä, ne on liian helppoja nostaa. Mutta Jumala sanoi, että kun nyt sinä saatanan ovella ja kolkuttaa, sinulla on voima ja valta siihen, vastusta. Kai ei tehnyt sitä. Ja seurauksena oli tämä murha. Ja näitä on liian paljon. Sanoilla murhaamme. Käytöksellä murhaamme. Olemme uskossa olleet jo pitkän aikaa, ollaanpa tummia tai vaaleita, niin ollaan niin mahdottoman vanhurskaita ja uskovalaisia, että kerta kaikkiaan tässä käyttäydytään niin kuin halutaan. Kyllä sä saat tehdä niin kuin sinä haluat, mutta seurauksena on kuolema. Seurauksena on pettymys. Seurauksena on erämaa. Seurauksena on jopa kuolema. Sen takia haluaisin sanoa sinulle, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Aabeli koki sen, tuhlaaja koki tullessaan kotiin ja vanhemmalle veljellekin vaan isä sanoi, että ei olisi tarvinnut näin käyttäytyä. Tämä kaikki tässä on koko ajan sinun omasi. Nyt mä nopeutan vähän. Jesaja 57 ja 10 sanotaan, että sinä väsyit matkasi pituuteen, mutta sait uutta, elpyvää voimaa. Senne Klaiden, me elämme sellaisessa ajassa, että toisaalta herätyksen tuulet puhaltavat ja näyttää olevan, että alkaa tapahtumaan enemmän ja enemmän jumalallisia asioita. Mutta samalla me elämme sellaisessa ajassa, että liian monet ovat väsyneet matkansa pituuteen. Eivät jaksa enää. Ei voi enää, ei kykene enää. Ei pysty enää. Liian moni nuori on jäänyt tiepuoleen. Liian moni nuori aikuinen on jäänyt tiepuoleen. Liian monet työntekijät ovat jääneet tiepuoleen. Niin ja monet Jumalan kansan ruhtinaat ja ruhtinattaret ovat väsyneet matkansa pituuteen. Mutta toteutukoon tuo jae. Sinä väsyit matkasi pituuteen, mutta sinäkin sait elpynyttä voimaa. Sillä ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Nyt tähän loppuun, Eka Johanneksen kirje, sen 3. luku. Sieltä ensimmäiset 10 jaetta, mutta en mä lue teille sitä, älkää pelätkö. Missä se on? Tuossa. Tämä alkaa ihanasti. Katsokaa. Ja koko luku 10. jakeeseen saakka, niin Jumala haluaa aivan kuin ottaa lähelle meitä. Lähelle sinua ja minua ja katso, minkälaisen rakkauden sinä olet saanut osalliseksi. Katso, miten minä rakastan sinua. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, hukkuisi, vaan hänellä on iankaikkinen elämä. Me olemme Jumala, meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin.
kuin monet teistä on Jumalan lapsia. Jalkoja ei tarvitse nostaa eikä varpaita pystyä. Katso, minkälaisen rakkauden Jumala on antanut meille, että meitä kutsutaan Jumalan Jumalan lapsiksi. Ja nyt tuo alkujae. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Mikä on sun väkevyytesi? Arvostelu, maailman muoti, kulttuuriasiat, elämän monet taloudelliset asiat. Ja tuo laulu ei olekaan sun sydämessäsi. Ja Jumala ihmeellisellä rakkaudella on rakastanut sinua ja rakastaa, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Eikä yhtä aamenta kuule, ei tarvitse sanokkaan. Mutta jos tuo on ihana asia, niin kyllä olisi tämä sali pitänyt raikua, aamen. Pyydettynä kyllä se tulisi. Elämä on sellainen, että se ei kysele lupaa elää, vaan elämä elää, se vaan sykkii. Ei se kysy lupaa sinussakaan, että saanko mä elää. Jos se nyt sanoo sulle, että minä alan kuolla, sinä äkkiä, että elää hyvän aika kuolla, elää vai? Elämä on. Onko nuo ihan oikeita kukkia tuossa? Onko? Elämä on niissä, vaikka kuin hyppisit ja pomppisit niiden ympärille, että alkakaa kukkimaan, niin jos ne osas nauraa, ne hymyilisä nauraa sinulle, että meillä on oma osamme. Katso, millaisella rakkaudella Jumala on sinua ja minua rakastanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Ja nyt taas vakava sana. Hetkinen, miten mä tää luen? Maailma tuntee meidät, eikä se tunne Jumalaakaan. Eikä, miten tämä on? Sillä maailma ei tunne meitä, siksi maailma ei tunne meitä, eikä se tunne häntäkään. Ymmärrättekö, miksi mä äsken luin? Maailma tuntee meidät. Tunteeko maailma meidät hyvinä ystävinä, kavereina, joiden kanssa voi toimia niin kuin haluaa ja tykkää? Vai tunteeko meidät maailma Jumalan lapsina? Jotkut on vähän liian tiukkapipoisia, minä olen ehkä joskus liian tiukkapipoinen, anteeksi. Jotkut vähän väljempiä, mutta Jumalan lapseksi. Vai tunteeko maailma meidät sellaiseksi, mitenhän mä nyt osasin kauniisti sen sanoa, mä olin jossain hautajaisissa. Ja siellä yksi jo varttuneempi kaalon mies sanoi, että Veikko, tuossa on sitten oikea ihminen, uskovainen, kristitty ihminen. Kun minä pyydän sitä tupakille, se lähtee. Kun minä menen tuonne baariin, niin minä tarjoan sille kaljat tai joku krokin, niin se ottaa. Ja se keskustelee mukavia asioita. Ja sitähän sanoi tällaisen kauniin sanan, siinä on kansainvälinen ihminen. Se on kansainvälinen ihminen. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Olemmeko me kaaleet ja vaaleet kansainvälisiä ihmisiä? Vai olemmeko niitä, joita kutsutaan Jeesuksen omiksi? Jotka kulkevat tätä kaitaa tietän. Jotkut helpommin, jotkut vaikeimmin, jotkut onnistuneemmin, jotkut epäonnistuneemmin, mutta pyrkivät kulkemaan tätä kaitaa tietä. Oletko sinä kansainvälinen? Miten mä sen kääntäisin? Oletko sinä? No mä käytän näin. Oletko sinä jeesuslainen? Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia. Kuuntele, tässä on tulevaisuus toivo. Eikä vielä ole käynyt ilmi, mikä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Jokainen, joka panee hänen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Milloin olet nähnyt Jeesuksen viimeksi? Milloin olet kohdannut Jeesuksen viimeksi? Milloin olet jutellut hänen kanssaan? Esene kleiden.
Ei vielä ole käynyt, mitä meistä tulee. Sinusta voi tulla tohtori maallisesti tai joku viksu filmaattinen, mutta tässä on jotakin vielä enemmän. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänen sellaisena kuin hän on. Jokainen, joka panee hänen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Sun ei tarvitse yrittää olla hyvä uskis. Sun ei tarvitse yrittää olla hyvä uskovainen, vaan jos sinulla on toivo, uskon luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Paavali sanoi, minäkin haluan sen sanoa, en ole vielä saavuttanut, emme ole vielä perillä, mutta me toivomme, me luotamme, me uskomme, pääsevämme eräänä päivänä voitena perille Jumalan taivaaseen, me nollat. Kun Jeesus on ykkösenä, niin halleluja, mikään ei voi eroittaa meitä silloin Jumalan rakkaudesta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa meidän Herrassamme. Nyt mä sanon aamen. Oh, hetkonen, ensi viikolla tiistaina lähtee rekka-auto Karpaatelle, noin 80 kuutio tavaraa. Muistakaa rukouksen, että kaikki onnistuu ja menee hyvin. Sitten jos Jumala Suomi lähdemme viikolla, missä maanantai on 20. päivä, niin Karpaateille olemme siellä reilun kuukauden. Muistakaa rukouksin. Minä en lähde esittämään rukousaiheita. Sanon vaan varoituksen. Älkää rukoilko minkään työn puolesta. Nimittäin Jumala kuulee ja Jumala vastaa. Ja sitten kun Jumala vastaa, syntyy hetkinen, noita haasteita. Monenlaisia haasteita syntyy. Ymmärrättekö? Jos te rukoilette, sieluja pelastuu, sairaita paranee, työ menee eteenpäin. Ja nyt kun tämä työ menee eteenpäin ja sieluja pelastuu, niin sitten tulee haasteita. Ja sitten ne haasteet ei menekään halleluja huudolla, vaan ihan euroilla tai dollareilla. Ja joskus on niin kuin, te muistatte varmaan, hetkonen, onko mulla mukana? Ennen oli tai kampoja. Tiks, tiks. Joskus tuntuu, että olisi niin kuin täi kammassa. Tuntuu, että kuolee tähän paikkaan. Lopetetaan rukoileminen ja ropoiletaan tekeminen, koska ei tule vastauksia. Ei hommat hoidu oikein. Nyt tämä ei ole mikään epäuskohuuto teille, mutta tämä on varoitus vaan, että jos te rukoilette ja jos te haluatte ihan oikein olla uskovia, ja jos teidän ilonne on Herrassa ja se ilo Herrassa on teidän väkevyytenne voima, niin silloin se tuo vaivan näköä Herrassa. Ja se ei ole sitä, että kun on uhrin aika, niin katso, oi, se teille osastuta menee. Kolikko, täällä on yksi penni, ei kun mikä se on, euro, ei kun sentti. Tyttö, tuu tänne. Vietää tuonne uhrikoppaan ja sitten tapahtuu niin, että toisetkin näkee, että nyt uhrattiin. Mitä on leikkimistä ja teatteria? Jumala antoi kaikkensa. Kaikki, mitä sinulla on, ei se ole sinun omaasi. Et sä omista. Sä oot hallitsija, tai kun haltija. Hallitsija olisi ollut liian suuri. Sä oot haltija. Ja nyt Jumala toivoo, että sä olisit hyvä ja oikea haltija. Muistakaa rukouksin. Työ nousee, työ menee eteenpäin ja lopuksi vielä kiitoksen aina esimerkiksi Valko-Venäjällä, joka on sodassa. Kun mä oon Juran kanssa yhteydessä, ajatelkaa, siellä työ menee voimallisesti eteenpäin. Siellä on nuorisopäiviä, veljeskokouksia, herätyskokouksia, evankeliumiskokouksia, sieluja pelastuu ja kastetaan ja työ menee eteenpäin. Aivan samalla tavalla monessa paikkaa on tuolla Ukrainassa. Aivan samalla tavalla. Niin, en puhu sen enempää. Siunausta teille kaikille ja muistakaa meitä rukouksin Kirsin kanssa.